No niin, heipä hei ja tervetuloa kanavalle. Mä ajattelin aloittaa toipuville addikteille, addiktiosairaudesta kärsiville tämmöiseen kanavan, jossa mä näytän vähän mun elämää ja mitä siihen kuuluu, ja samalla sitten tutustutaan erilaisiin tahoihin, joista voi saada hyötyä ja apua ja kavereita ja ynnä muuta tässä addiktiosairaudesta kärsiville ja pois päihteistä ja muista addikteista tavoista. Mä käyn tosi paljon Homebasella. Lahdessa on semmonen kuin Homebase. Se on toipuville addikteille suunnattu olohuone. Sieltä löytyy kaikenlaista palvelua, eli siellä löytyy biljardia, siellä tehdään päivittäin ruokaa yhdessä, siellä on kahvia, teetä ja musiikkivälineet löytyy yläkerrasta, siellä on ihan kaikkea ja yhdessä käydään ulkoilemassa tai voi siellä kerätä porukkaa kasaan ja lähteä ulkoilemaan, pelailee pelejä, ihan kaikkea. Tosi hyvä palvelu, suosittelen. On sieltäkin itekin saanut apua ja sen takia nytten ideana tosiaan aloittaa tubettaminen ja saadaan infoa muille tästä asiasta. Ja yhteistyötä Homebasen kanssa aloitellaan, joka on tosi hyvä. Mä oon nyt vienyt asioita eteenpäin, että päihdesairaanhoito ja Homebase, niin ne alkavat työskentelemään yhteistyössä. Saadaan ujoille tapauksille, jotka ei yksin uskalla Homebaselle vaikka mennä tutustumaan, niin saadaan sieltä ohjaaja mukaan, että tämmöistä yhteistyötä. Ja selvästi kesä 2.0 on tulossa nytten, että semmonen festarityylinen tapahtuma, joka on päihteetön. Ja sieltä luultavasti kuvamateriaalia tulossa sitten kanssa. Mennään sinne vähän haastattelemaan porukkaa. Kaikkea tämmöistä mukavaa. Nyt on itse menossa tonne päihdevastaanotolle, että meillä alkaa lyhyt terapia siellä, niin ryhmäterapia, niin mä menen sinne. Sinne se on toinen ryhmäterapia mulla nytten käyntini. Niin. Ja tosiaan vähän mun historiasta, että mä oon itse käynyt 2 päihdekuntoutusta ja 1 avokuntoutuksen ja helppo matka ei ole itellä ollut. Et paljon on tullut välitekijöitä niin sanotusti, että helppoa tää ei tosiaan ole. Mutta kaikilla meillä on mahdollisuus päästä eroon tästä kaikesta paskasta, niin semmoista. Mut ei mitään, jatketaan seuraavalla videolla. Mä ajan auton parkkiin ja painun sinne ryhmäterapiaan.